Helsinki rakennettiin pari vuotta sitten, valmistui lastensairaala. Lastensairaala rahoitettiin osittain, artisteja järjestivät isoja konsertteja Olympiastadionille, yritykset rahoittivat, yksityiset ihmiset rahoittivat, säätiöt rahoittivat rahaa tähän lastensairaalan rakentamiseen. Se oli valtava projekti, joka saatiin kasaan. Näitä ihmisiä kusetettiin, kun sanottiin, että lastensairaala hoitaa meidän lapset kuntoon. Nyt tämä lastensairaala on valmiina, mutta otetaan esimerkiksi tehohoito. Siellä ei hoideta kaikkia niitä lapsia, ei pystytä hoitamaan niitä edes 6 kuukaudessa, joka on se raja, jossa lapset pitäisi hoitaa. Suurimmalle osalle se vie yli vuoden ennen kuin ne pääsee hoitoon. Lastensairaalassa on 16 tehohoitopaikkaa. No ne ei ole varmaan koskaan ollut kaikki käytössä. Tällä hetkellä, jos olisi 9 paikkaa, eli noin puolet niistä käytössä, niin pystyttäisiin nämä jonot lopettamaan. Nyt on vain 6 paikkaa käytössä. Ja niissäkin on sairaanhoitajan haastattelu Iltalehteen antaman selostuksen mukaan, niin puuttuu hoitajamitoituksessa tarvittavat sairaanhoitajat. Nekään ei ole kasassa edes näiden 6 paikan mukaan. Ja sen takia lapset on jonossa, sydänvikaiset lapset ei saa hoitoa, kestää yli vuoden ja ne joudutaan rahtaamaan jopa ulkomaille, jotta ne sais hoitoa. No ministeri Kiurulta kysyi tätä, niin hän ilmoitti vaan, että pitää puhua muiden sairaaloiden kanssa. Miten se liittyy tähän asiaan? Sitä mä en ymmärrä. Mitä ne muut sairaalat tekee? HUSissa on 3 miljardin budjetti ja ne ei saa 20 hoitajaa sinne tehohoitoon, että ne pystyisi hoitamaan nämä lapset kuntoon. Nyt mättää joku muu kuin se, että ei ole hoitajia tehohoitoon. Kyllä niitä löytyisi. Sitä paitsi tehohoidosta on siirtynyt HUSille muihin tehtäviin näitä sairaanhoitajia. Miksi niitä on päästetty pois sieltä? Miksi niille on annettu toinen paikka sieltä? Miten tämä systeemi oikein toimii, kun ei saada näitä sairaanhoitajia paikalle? Tämä on häväistystä. Ekaksi kerätään rahat ihmisillä niin, että sanotaan, että lapset hoidetaan ja sitten niitä ei kuitenkaan hoideta. Nyt HUSin johdon pitäisi tehdä nopeasti jotain. Ja teidän pitää muistaa, kuka istuu HUSin hallituksessa. Siellä istuu kaupungin päättäjät, eli kokoomuslaiset istuu siellä hallituksessa. Heidän pitäisi kiireen vilkkaa tehdä jotain tälle asialle, että tämä saadaan kuntoon. Tämä asia on hoidettava kuntoon.